Okei. Täällä on miespalvelu Tampere piha- ja puutarhatöissä ja talkkarina saapuu kohteeseen aina tilauksen mukaan. Pumpataan renkaat ja ekasta nyt ihminen muuta voi oikein pumpata kuin rengasta, vai mitä sanoo kuuntelijat. Saavutaan auttaa renkaiden vaihdossa, tyhjentää kanakopit tai muuta vastaavaa ja isketään aina niin sanotusti tavarat tilauksen mukaan oikeaan paikkaan. Käteisellä edetään kohteessa talon miespalvelu@gmail.com ja kuten näette, niin pätevä nokkakärry tääkin on jo 9 vuotta vanha ja eipä 11 vuotta vanha, 2003 nosti. 2013 korjaa. Ja tällä on tehty monta muuttoa ja kantoapua. Ollaan yhteyksissä talonmiespalvelu@gmail.com, lähtöhinta 55 € alkava tunti käteisellä aloituksessa plus siirtymäkorvaukset ja parikymppiä työkalukorvausta tämmöisissä muuttohommissa.